Talli my date. Mä teen tän mun omalla äänellä siis. Eka puetaan vaatteet tai varusteet, sukat. Sitten on mun hanskat. Sitten housut. Fleece, koska on aika kylmä. Ja toi turvaliivi. Sitten menoksi. Ja aininkypärä. Ja tosiaan mä oon nyt tallilla tässä. Tää ei oo niin suoraan kuvattu, mutta mä nyt menen hakemaan hampaaseen riimua. Ja joo. Sitten sieltähän se jo tulikin tosi tollainen reippaasti. Sitten mä otin sen riimun, olin menossa hakea sitä. Mä oon silleen, että eihän täällä ole riimua edes päässä. Että missä se on. Sitten mä menen kysys äitiltä, että mikä homma. Ja sitten mä tajusin, että mä olin ottanut väärän riimunarun. Koska sillä oli siis tosiaan niin kuin ennen tätä, niin tämä riimunaru. Mutta sitten se olikin toi ruskea, minkä mä tuolta nyt otankin. Joo. Sitten me tuotiin se sisälle. Se oli tossa säikähtänyt vähän ja harjataan. Säikähti tossa ulkona. Tää on siis tosiaan sen lempiharja. Ja nyt harjataan sitten Mutta se Satulan laitto tulee olla aika nopeeta, että sitä mä nyt kuvaa. Näette vähän ratsastusklippiä ja muuta, mutta joo. Harjataan vielä toiselta puolelta. Mä siis äänitän tätä tällä hetkellä. Tai niin kun mä äänitän tätä, niin ei tarvii ihmetellä, että miksi jos mä niin kun puhun sen silleen vähän intoisesti. Tai niin kun silleen. En osaa selittää. Mut sit mä päästinkin jo kentälle, oltiin laitettu kaikki varusteet, mutta me ei nyt saatu kuvattua sitä. Ja siis tosiaan me kokeiltiin sitä laukannostoa ja mä siis onnistuin siinä, joka oli tosi kivaa. Ja tästä tulee siis 2. Ja sitten me käytiin vielä semmonen pieni maastalenkki, joka kiersi meidän talliin. Ja tossa mä oon mun äitille silleen, että kuvaat sä vielä? Sä voit laittaa sä kiinni. Sitten tultiin sisälle talliin ja otettiin varusteet ja vähän harjailtiin vielä. Ja mun äiti oli siis käynyt tekemään puuron, kun me tultiin tallille. Silloin on siis noita puruja. Ja mä ihmettelin, että miksi oikein syö niitä. Tai ainakin silloin viimeksi niin kun söi niitä. Nyt se ei taida ehkä. Mut joo. Sitten mä tajuin, että kato, mähän voin zoomata. Tai silleen, ei zoomata. Tuossa mun äiti siis laittaa noita semmosia kylmäyssuojia, jotka tulee yleensä ratsastuksen jälkeen. Niin, joten joo. Ja sitten vielä harjailin, niin kuin näkyy tossa toisessa suojassa, tai siis jalassa on tommonen suoja. Niin yleensä ratsastuksen jälkeen, niin se vähän niinku, piilentää ne jalat muuten. Tai silleen piilentää ne. Mitä mä oikein höpisen? Joo. Ja siis, tosi ihmettelen vähän, että mitä sä oikein syöt sitä purua? Niin kuin näitte ehkä. Joo. Miksi mä zoomaan uudestaan? Mitä mä oikein teen? Onks tää se sama video? Tyyli. Mutta joo. Sitten käytiin viemässä harjat pois. Tuossa oli sen kaappi. Ja sitten mä käyn hakee sen puuron. Ja tuossa on siis se söpötallikissa. Se on niin söpö. No niin, ja sitten laitan sinne vielä öljy. Öljy tommonen silleen, se oli vähän lopussa, niin mä nyt laitoin vähän varmaan ekstraa tuli, mutta ei se haittaa. Sitten mä tajusin, että se on ihan hirveen niinku tolleen, siellä oli tosi vähän vettä. Ja siis normaalisti kun mä sekoitan sen. Sitten se oli tosi tommoista niinku, en mä nyt osaa sanoa, tosi tommoista paksua vähän niinku. Ja sitten mä nyt sekoitan sitä vielä ja sitten mä laitoin sinne vähän vettä, koska se oli oikeasti niin sellaista tosi puuramaista. Tai kun sä tekisit puuraa, siellä olisi tosi vähän vettä. Sitähän se on. Ja sitten mä laitoin vähän lisää vettä sinne. Joo, ja sitten mä vielä sekoitan sitä. En tiedä, että sulle hana, mutta joo, koska mä nyt äänitän tätä tällä hetkellä. Tai riippuu milloin sä katot. Riippuu ihan toki siitäkin. Mut
Mutta siis halusitte tätä tallimaideita. Ja joo, pistäkää kommentteihin punainen sydän, jos katsoitte tän videon tänne asti. Ja joo, tosiaan siis nyt viedään toi puuro sille hampaalle, sille hevoselle. Ja siis se syö sen tosi nopeasti yleensä. Sen alahuuli meni niin söpösille. Joo, sit se olikin jo tosiaan syönyt ja sit me laitettiin loimi päälle. Sit mä olin nyt vienyt sen ja joo. Ja kiitos kun katsoit vielä ja toivottavasti tilaat mun kanavan, jos tykkäät paljon hevosista. Eli punainen sydän, jos katsoit tänne asti ja vihreä sydän, jos haluaisit myös Slash-videoita, koska niitäkin löytyy. Kiitos, heippa!